Päivää. Tervetuloa. Käykää sisämmälle. Joo. Peremmälle sieltä vaan rohkeasti. Joo. Aivan. Todellakin olette oikeassa paikassa. Kyllä. Tänne vaan. Permälle. Kyllä. Pickleson et Kurkelson. Kyllä, se on yrityksemme nimi. Kyllä. Me vastaamme kaikista teidän mistä tahansa tarpeesta, mikä liittyy sisustukseen tai muuhun vastaavaan. Kyllä. Tänne vain. Kertokaa, miten minä voisin olla teille tänään aamuksi? Okei. Teillä on vanha sohva. Ja te haluaisitte sen uudelleen päällystää. Aivan mahtava idea. Ja kyllä, olette oikeassa paikassa. Mitä materiaaleja teillä on mielessä? Joo. Aivan. Okei. Pakko kirjoittaa muistiin, ei pysy enää täällä mielessä. Okei. Joo. Sifonkia. Silkkiä. Kyllä. Matta, kiiltävä, nahka. Kyllä. Entä väripuoli? Oletteko sitä harkinnut? Hillitympää, villimpää, rohkeampaa, tuhdimpaa? Joo. Aivan. Ollaan tärkeän päätöksen äärellä. Täytyy harkita tarkkaan. Okei. Hyvä. Minkä mallinen tämä teidän sohvanne on? Divaani? Joo. Kyllä. Ja koko? Kyllä, 3 metriä. Okei. Kyllä onnistuu. Meiltä onnistuu kaikki. Okei. Hyvä. Hei. Me voitais vähän alkaa katsoa niitä materiaaleja. Joo, ette ole ihan varma, että onko se klassinen vai vähän modernimpi. Meiltä löytyy kaikkea, mutta me voitais niistä klassisista kenties aloittaa. Miltä kuulostaa? Kyllä, näitähän löytyy valikoimasta sitten. Onko kenties sitten ihan tämmönen vitivalkoinen, puhtonen teille enemmän mieleen? Joo. Näissä on aivan ihana tää pinta. Kyllä. Joo. Vai kenties sitten astetta tummempi. Miltä se teistä vaikuttaa? Totta kai näitä voi yhdistellä. Joo, ihan mieleni mukaan. Kyllä, hetikö tästä heräsi semmonen? Kyllä. Nämähän on aika klassisia. Että tuosta mennään sitten hieman astetta kirkkaampaan. Siinä on vähän shimmer. Miltä se vaikuttaa? Niin yhdistettynä sitten tähän tummempaa. Se on ihan totta. Siinä tulee kontrastia sitten jo huomattavasti enemmän.
Joo. Oi, teillä on hienoa silmää näillä. Kyllä. Sitten mennään vähän tonne viereempään sävyyn. Tää taittaa jo sinne sammal. Jäkälä. Miltäs tämä? Kutsuuko tämä teitä jotenkin? Joo. Pidetään mielessä. Sitten on klassikko, peike, mokka, yhdistelmä. Joo. Tässähän on aivan ihana tää pinta kyllä. Joo. Sitten astetta tummempi taas. Joo. Se on ihan totta. Täällä puolella tää kiilto lisääntyy. Joo. Ja sitten on tosiaan tätä tummempaa löytyy myös täältä. Tässähän mennään, kuten varmaan huomasit, niin heti jo vähän modernimpaa. Tässä on tätä kuosia jo vähän enemmän. Miltä se vaikuttaa? Aivan, joo. Sitten ollaankin jo tosi niin kun mennään tänne eri väriluokkaan, kuten huomaat. Kimaltelee. Joo. Kyllä. Jos saan yhden villin täältä heittää, koska se vihreä selkeästi teitä puhutteli tuossa aikaisemmin, niin mitä sä ootte mieltä sitten tästä? Joo. Aivan. Menee liian mummolaan. Joo. Oon samaa mieltä, että tässähän heti tulee kyllä mieleen se mummolan tuoli, penkki, sohva. Joo. Huonoja muistoja. Aivan. Okei. Sitten me heivataan se heti pois. Tietysti tummempi vielä. Jo ei sekään. Sitten päästään tänne punaisten sävyihin. Joo. Aivan. Leffateatteri tulee tästä. Se on kyllä totta. Mieleyhtymä on heti. Joo. Ja myöskin teatterin esirippu. Joo. Minkäs värisiä ne kalusteet teillä muuten mahtaa olla? Aivan. Joo. Niin, ne on hillitympiä. Okei. Sehän ei ole ikinä huono idea olla semmonen katseen kiinnittäjä. Mut sitten jos niitä on useampia, niin sit voidaan mennä jo vähän levottomaksi. Oi. Joo. Kyllä. Sittenhän on, kun mennään vähän hillitympään taas, niin löytyy tätä mahonkia täältä. Joo. Tää on kyllä. Niin jos vähän punaviiniä tippuu, niin ei haittaa. Aivan. Joo, tää on kyllä hyvä. Pistetäänkö tää ylös? Okei, joo. Joo, ja nimenomaan tää sävy. Joo. Okei. Entä sitten? Mitä ootte mieltä tästä? Joo, semmonen velhomainen, velhon hiha tyylinen. Kyllä. Siinä mennään jo vähän tolleen niinku maagiseksi. Se on totta. Okei. Mutta ois kiva. Joo. Hei, laitetaan toikin ylös. Eli se oli toi... Ootas nyt. Mirage nimeltään.
Joo. Mirage olisi teille mieleen selkeästi. Täältä. Ja sitten oli toi Mahonkin. Joo. Nois näistä klassisista nyt ne, jotka teitä selkeästi puhutteli. Joo, mä näin. Teidän silmissä heräsi semmonen niinku palo heti, kun te näitte ne sävyt. Joo. Hyvä. Pieni hetki, niin mä voisin tarkistaa tosta meidän koneelta, että olisiko niitä heti saatavilla. Joo. Joo, se sanoo nyt kyllä virhemerkintää tosta, että valitettavasti niitä ei ole nyt saatavilla meidän liikkeessä heti, mutta me voidaan tilata niitä meidän toimittajalta. Toimitusaika on semmonen noin 1-5 viikkoa. Joo, katsokaas kun ne tulee suoraan sieltä meidän ulkomaiselta toimittajalta. Joo, kyllä. Juu, ja nämä valmistetaan käsityönä tietenkin. Ehdottomasti. Kuka haluaisi istua kotonaan sohvalla ja miettiä sitä, että sen on valmistanut jotkut pienet kädet jossain hikipajassa? Ei. Me emme semmoseen lähde ja me emme ole ikinä semmoseen lähtenyt. Joo. Meillä on tosi tärkeää nämä meidän periaatteet. Ihanaa, että te jaatte ne meidän kanssa. Kyllä. No, mitä mieltä ootte? Joo, me voidaan laittaa ne tilaukseen ja ilmoittaa sitten teille. Siis toki, nyt taas mennään jo vähän asioissa edelle. Katsotaan vaan toki niitä myös, niitä hieman modernimpia. Joo. Kyllä. Tässä täytyy vaihtaa sitten meidän toimittajaa. Eli sitten meillä on täällä Clark. Me ollaan pitkään tehty meidän Kurkelassonien kanssa yhteistyötä. Mitä laadukkaimpia. Aivan ehdottomasti. Joo, käydään kurkkaan näitä vähän. Näissä on sitten vähän jo tekstuuria myös. Se on hyvä ottaa huomioon. Joo. Kuten huomaatte. Ja kuulette. Täällä on sitten jo vähän tuntumaa. Kyllä. Mutta ei liikaa. Eli kun täällä käy sitten istumaan, niin tää tuntuu silti erittäin mukavalta. Kyllä. Näissä on semmoinen tietty jämäkkyys, jos semmoisesta tykkää materiaalina. Kyllä. Joo. Ensimmäisenä sävynä tässä on tietysti tää klassikko tältä puolelta sitten, eli tää on meidän myydyimpiä. Joo. Tää on tää hiekka, santa. Joo. Sitten on tietysti, jos haluaa vähän semmoista niinku puhtosempaa, mutta hieman rikottua silti. Eli kun tuolla klassisella puolella meillä oli niitä yksivärisiä, niin näistä huomaatte, että täällä on tätä rakennettu tätä väripintaa moniulotteisemmaksi. Kyllä. Näissä on enemmän semmoista niin kuin katseltavaa niin sanotusti. Joo. Miltäs tää vaikuttaa sitten? Joo, tää on Hiekkaranta nimeltään.
Joo, tähän voi kuvitella, että olisi jossain etelän rannalla. Joo, tää on aika kiva kyllä kans. Sitten mennään astetta tummempaan. Joo, tässä on moreenia. Kyllä. Ja tää on kans yllättävän suosittu ollut. Että ei mene sinne ihan tummaksi. Että on semmonen välimalli, välimaastosta löytyvä. Joo. Tää on kyllä tosi kiva. Tästä näettekin, että millä tavalla se sitten tuolla esimerkiksi tämmöisessä nojatuolissa näyttäytyy. Joo. Kyllä, mutta teille nyt ajateltiin sitä sohvaa tietenkin. Joo, mutta vähän osviittaa siitä. Sitten mennään tosi puhtoiseen, että tää on lumi. Joo. Että tässä ollaan, vaikkakin täällä on tätä rikottua väripintaa myöskin, niin tää on tälleen niin kuin ns. Puhtoisin meiltä. Joo. Kyllä. Toki sitten, jos on lapsia, lemmikkieläimiä, niin tää voi olla semmonen. Ei toki niin paljon kuin noi meidän ihan klassisimmat, että niissä sitten näkyy toki kaikki elämän merkit niin sanotusti vähän herkemmin. Kyllä. Joo. Tässä on sitten vähän taas ruskeampaa menevää. Joo. Okei, ei. Ja sitten päästäänkin aika tummaan sävyyn. Tässä on tää ruskea väritys kyllä näkyy. Mutta ai hetkonen, pieni hetki. Mulle tulee puhelu nyt. Oi, mä oon kauhean pahoillani. Jos ihan pienen hetken. Joo, te voitte näitä tässä katsella. Mä jätän tän teille tähän. Hyvä. Oi. Pieni hetki. Joo. Kurkelson, et Pikkelson. Päivää. Kyllä, te kävitte eilen, teillä oli tää tilaus. Siihen oli sitten kyllä. Vaalea. Hyvä. Juu, kiitos teille. Juu, palataan. Kiitos, hei. Joo. Pahoitteluni tuosta, se oli joo. Eilen käynyt asiakas, hänelle juuri saatiin itse asiassa tilattua. Kyllä. Löytyykö sieltä jotain semmoista? Okei, joo. Aivan. Eli te pääsittekin sinne jo kirkkaampiin sävyihin. Joo, toi onkin. Toi on upea. Siis tää on nyt nostanut suosioon meillä. Tässä yhdistyy semmonen niin kuin luonnollisuus ja sitten vähän semmonen niin kuin
industrialismi niin sanotusti. Joo, tässä on tätä petroolia. Värinä, sävynä. Ja tää jotenkin ihanasti sitten valon kanssa helmeilee. Joo. Et sitten kun näette vielä siellä niinku kotonanne, niin huomaatte, että tässä hieman vaihtelee sen valon mukaan se väritys. Joo. Aivan, kyllä. Tässä on jotain semmoista todella modernia. Mutta sitten kuitenkin aika hillitty, semmoinen rauhoittava, maanläheinen. Vähän tulee se sammal mieleen, vesistöt, semmoinen turkoosivesi. Tässä yhdistyy niin monta ihanaa asiaa ja mieleyhtymää. Joo. Laitetaanko tää ylös kanssa? Hyvä. Joo, ehdottomasti. Eli tää oli tää meidän Eau de Nil ja Montana mallistosta. Joo. Ehdottomasti laitetaan se tänne ylös. Eau de Nil ja Montana. Joo. Katsotaan sitten, oliko tätä meillä nyt heti saatavilla. Eli täältä. Tätä itse asiassa meiltä löytyisi tuosta varastosta heti. Joo. Jos tää oli semmonen, mikä teitä niin kuin selkeästikin puhuttelee, niin kyllä mä lähtisin sille linjalle. Joo. Tää verhoilupalveluhan meillä on sitten niin kuin kuuluu hintaan, kun meiltä valitsee nämä kankaat. Joo, ehdottomasti. Teillä on aika isohko se teidän sohva, niin me joudutaan pieni lisämaksu ottaa siitä, että me saadaan tää kangas riittämään. Joo, mutta ihan minimaalinen, semmonen nimellinen. Aivan, miltä se kuulostaisi? Aivan mahtavaa. Hyvä. Mä varaan tän heti teille tuosta, ettei se vaan mee. Niin millä te voisitte kuljettaa sen sohvan tänne meille? Ei, meillä on kuljetuspalvelu kyllä. Joo. Sovitaan vaan päivä, niin me voidaan tulla hakemaan se sitten. Joo. Kävisikö esimerkiksi ensi viikolla olisi tiistai vapaana? Juu, nimenomaan ilta-aikaan kyllä. 8 käy vielä. Oikein mainiosti. Hyvä. Eli jos te olette 8 aikaan kotosalla, niin me tullaan se sohva hakemaan sitten teiltä tiistaina. Joo. Ja semmonen työskentelyaika siihen on sitten varattu noin viikko. Joo. Eli viikon verran joudutte nyt olemaan sitten ilman sohvaa. Mutta mä lupaan, että teille tulee sitten entistä ehompi, upeampi sohva tilalle. Ja tämä on nimenomaan nyt se vaan katseen vangitsija niin sanotusti. Mahtavaa. Hei, oli ilo tehdä teidän kanssa töitä ja työskennellä. Ja ihanaa, että löytyi tämmönen sopiva teille. Hyvä. Palataan sitten tiistaina. Hei hei.